Ja nimi on niin selkeästi tuttu, mutta laji mikä? No, hän yritti muakin kerran vielä putkaa, mutta minä en oikein suostunut, niin me keskeytettiin se operaatio. Markku Kukko-aho, sen muista, että hänellä on joku ennätys ollut pitkään voimassa, Suomen ennätys. Mutta mikä, olisiko se ollut pituushyppy? Joo, mutta mennäänkö nyt sinne painin tai painonnostoon? Ei, no niin. Sekin on tuttu, niin onko se juoksija justiin tai joku yleisurheilija?